Mun nimi on Charlotte Weber ja mä työskentelen prosessi-insinöörinä Borealiksella. Me valmistetaan polyeteeni- ja polypropeenimuovia. Näitä käytetään muun muassa putkiin, päällistetään kaapeleita, tehdään ruokapakkausmateriaalia ja käytetään myös terveysalan tuotteissa. Lisäksi meidän muovit on kierrätettäviä. Työtehtäviini kuuluu tavallaan kaikkea, mitä muovin valmistukseen liittyy. Täällä Borealiksella meidän tuotekehittäjät kehittävät uusia tuotteita ja me insinöörit puolestaan kehitämme tehtaita niin, että juuri näitä tuotteita voidaan valmistaa. Lisäksi, kun olemme kehittäneet uusia tuotteita sekä uusia prosesseja, haluamme patentoida ne, jotta meidän kilpailijat eivät voi kopioida sitä, mitä me teemme. Eli työtehtäviini liittyy myös jonkin verran lakiin liittyviä tehtäviä. Mulla on tosi kivoja kollegoja täällä ja täällä pääsee tekemään paljon yhteistyötä heidän kanssa. Lisäksi olen totta kai kiinnostunut kemiasta ja tehtaan suunnittelusta. Musta on hirveän hauskaa päästä ratkomaan ongelmia siihen liittyen. Haluaisin mainita, että täällä on ihan hurjia mahdollisuuksia kehittyä. Sekä ihan työtehtävien kautta ja myös joidenkin koulutusten kautta. Lukion jälkeen lähdin Aalto-yliopistoon opiskelemaan kemian tekniikkaa. Tuotteita kemian teollisuudesta tarvitaan aina. Nämä ovat muun muassa polttoaineita, muovia, metalleja, lääkeaineita, kankaita ja muitakin peruskemikaaleja. Eli tulevaisuudessa näyttää olevan töitä tällä alalla. Lisäksi meidän pitää koko ajan kehittää meidän prosesseja niin, että tarvittavat tuotteet voidaan valmistaa mahdollisimman ympäristöystävällisellä tavalla. Kemiatekniikan diplomi-insinöörinä on valtavasti mahdollisuuksia työskennellä myös ulkomailla. Jos mietitään Borealista, niin meillä on tehtaita ympäri maailmaa. Esimerkiksi Itävallassa, Saksassa, Ranskassa, Arabiemiraateissa ja USAssa.